Ei mitään. Laitapa sen suuhun nyt istumaan. Älä koske sun silmiä. Hello, mä oon Pakpa ja mä en tiedä miksi mä teen tän videon. Eli maailman tulisimmat herkut on nyt luvassa. Eli miten toisin sanoen. Mä voin lukea teille vielä ääneen, mitä tää takana lukee, koska tälle on sitten ihan syynsä, mitä te ymmärrätte. No eikä te näette tässä nallekarkissa, joka on maailman tulisin nallekarkki, että siinä on kaikkia näitä varoituksia sun muita. Saattaa tehdä iho tai suu haavoi, niinku haavoittaa sitä, tehdä sen haavaseksi. Tässä on 9 miljoonaa skovillea. Tää lukee kaikki varoitukset kaikesta hengenahdistuksesta sun muusta kivasta. Ja sitten tässä on vähän, jaha, täällä lukee vielä tälle, että jos sinulla on pitkään jatkuvia hengenvaikeuksia nauttimisen jälkeen, hae lääkärin apua. Kulutus on omalla vastuulla maailman kuumin challenge. Tässä on taas 9 miljoonaa skovillea niin kuin tässä nallessa. Tässä on ideana, että se challenge on, että sun pitää pitää tää suussa 5 minuuttia. Mikä se keskimmäinen oli? Sipsi. Sipsi. Tää on Karoliina Reaper, joten mä veikkaan, että sipsi on kaikista miedoin. Näytä. Mikä se on? Niin tota... Viimeisiä sanoja, no viimeiset sanat on se, että mä oon täysi idiootti, kun mä teen tän haasteen. Se jää teloon, niin sit tässä on tällaisia kuponkeja, että saa jotain alennusta. Tarra, minkä saat... Hetkonen, jos mennään oikein. Tänne on tullut sipsin murua. Oh. Eli hetkonen, täällä on vain yksi hanska kaiken lisäksi. Oletko Michael Jackson? En, koska mä en laita tätä hanskaa käteen. Onks täällä niinku, kuka täällä on? Sä sanot sipsi. No täällä pitäis olla sipsi. En mä tiedä, siinä on vaan rip. Mä en tiedä teistä, mä koin jotain henkistä sydänkohtausta vaan siitä, että mä jo muistelen niitä tuliset nuudelit kipuja. Mä nielasin ne. Mä olin ripulilla varmaan 2 päivää sen jälkeen. Siinäkin se on. Tää kaveri, okei, se on tulisin. Miksi se on näin täynnä? Mitä? Se haisee ihan muoville. Mä en oo henkisesti valmiina, mä ajattelin, että mä purasen sitä. Ja katsotaan, jos mun hampaiden kautta tulee jotain. Ota vähän. Kyllä se huulet osussi. Hyväks se haisee aivan muoville. Sitä penkos ja peli vuorovuos. Sitä on mun kielen päähän semmonen viitteit. Okei, tätä. Otaanko vähän isompi? Odotan nyt hetki, vaan semmonen olo, että mun kieli syöpyy irti. Sä otit vaan pienen palan. Nyt se osuu, se vaan leviää se kipu mun kieltä pitkin. Mä koitan purasta tosta kohtaa noin. Eikä se joka niin paha? Mä nielasin taas. Se on ihan sikapaha. Onko? Oh. Sun reaktio nuudeleistakin oli pahempi. Joo, kruntsaa se. Mä yritin, mutta kun se jäi jumiin tonne, mä voin koittaa vielä. Sori tämä ällötys, mutta... Mä en tiedä mikä siinä on. Se kun se hittaa ekan kerran, se jotenkin... Musta tuntuu, että ne tuliset nuudelit omalla tavallaan jotenkin likaisella tavalla oli ehkä aavistuksen... En mä tiedä, ehkä aavistuksen jollain tapaa jotain, koska tää on paha, mutta... Tai en mä tiedä. Eikä perun puhelin, se menee mun kieleen alle. Mä oon nyt vasta purun näitä kulmia. No nyt mä ajattelin, että etäs mä purasin tää ihan keskeltä kahtia. No niin, mä hengitin sitä jauhoa. Okei, Se tuntuu tosi pahalta. Eikö se ole pahalta, koska se on kurkussa samaan aikaan kuin se on suussa?
Ja toisin sanoen, jos mun pitäisi auttaa tulisuus, niin sille tulisuudelle ei löydy edes asteikkoa, koska oh my god. Mä en tiedä mihin chilipesään mun kieli osui just. Mutta voi sanoa, että ei tunnu yhtään mukavalta. Niinku, aah, se vaan pahenee. Miksi mä puhun, kun se vaan pahenee? Okei, tota. Nyt osuu oikeesti. Mun kieli. Okei, mä en tiedä mitä mä tein, mutta nyt toi oli iso vire. Mun kieli tuntuu siltä, että se halkeaa keskeltä. Mut hei, jos te tykkäätte noita mä en pysty enää puhumaan. Okei, sori. Mun pitää on jo aivan hiljaa toi. No sitten olisi vuorossa tämä Nalle Karkki, joka on joku Lil Nitro kirjaimellisesti. Mulla on semmonen olo, että mun huulet on vieläkin tulessa. Mikä täällä on? Challenge. Se on vissiin 5 minuuttia. Mä en tiedä, mutta siis tää näyttää tosi sas tän alle. Sillä on dynamiitti sylissä. On se 5 minuuttia suussa vai? En mä tiedä, kun tää on niinku, että can you go a full 5 minuutin without relief? Ilman maitoa sun muuta. No pystyt sä sitsissä? Joo. Joo. Missä dynamiitti? Tossa noin. Tossa sylissä poikittain on hänen dynamiittinsa ja täällähän oli sisällä. Ja missä varoitukset on? No siis varoitukset on, täällä on varoituksia, täällä on varoituksia, täällä on varoituksia. Tää on pelkkää varoitusta koko juttu ja tässä on sitten se challenge, missä mainostetaan, että te voitte päästä meidän someen. No mua ei kiinnosta päästä teidän someen. Tää tuntuu tavalliselta Nalle Karkilta, jolla on dynamiitti kädessä. No mitä sä ajattelet, pura pään irti? No mä ajattelin, että mä giljotiinaan hänet. Ja sitten sen jälkeen, jos ei se osu mihinkään siinä matkalla, niin mä nuolasen sitä. Please Nalle, tehdään sovinto. Älä osu mihinkään. Mun piti haistaa sitä, se osu mun nenän päähän. Voi ei. Voi ei, mitä mä teen? Hyvä kaista. Okei, Nallen giljotiinaus alkakoon. Me ei saa selvää. Se on kiinni. Puras se sitä pari kertaa, olisiko? Missä se on tossa? Se on tosi aikaisa sitkää. Se haisee siirahille. Sanonko suoraan, veetäkö menet mun huuleen kiinni? Ei mitään. Laitapa se suuhun nyt istumaan. Ihan suuhun kokonaan ja imeskele sitä vähän. Maistuu kanelille. Kauan on vielä se suussa. Mä minuutin. Nyt alkaa tuntua tosi pahalta, hei. Äijä. No. Oliko se kun kuulla rupes erittymään vai mikä? Sori Nalle Karkki, sun ei pitänyt oikeastaan tulla ulos. Mä en pitänyt enää suuhun. En mä itse asiassa tiedä sittenkään olla. Okei, tää alkaa. Tää tuntuu nyt samalta kuin sen. Tää on itseasiassa paljon pahemmin kuin sen uudeli. Tää on pahemmin kuin sen uudeli. Jos mä tänne. Eka se olisi sellainen. Eka se olisi. Mun kieli. Älä koske sun silmiin. Se oli eka sellaisen, että se maistui kaneli. Ja sit se maistui liilopille. Sit jotenkin mun kuolan eri. Mun kuolan eri. Ai, se kohta, missä se oli ilmeisesti ihmisen kaiken nesteen, kaiken chillin, niin tota, mitä piti sanoa.
Ai san, mun huuleekin meni sitä. Niin lähellä. Niin 5 minuuttia tuo helpotusta vaikka. 4 jo. Ja 1 minuutti. Ai vitsi. Siis toi sipsi. Jos mä tätä nielasen. Ai mun kieli. Onks se tulinen? Sanat kärsivältä. Siis oikeestaan on niin kipeä, että mä pystyn sitkemään. 5, 4, 3, 2, 1. 5 minuuttia. 5 minuuttia. 5 minuuttia. 5 minuuttia. Lasketaanko toi, kun sä et kunkaan syönyt sitä? Mut se oli sun suussa. En mä tiedä. Mitkä fiilikset? Mä en tiedä, onko täällä meni isoin virhe, kun mä nielasin sen maidon, mutta... Siis... Oh my god! Varovasti, ei kannata koskea naamaa. Oh no, mä taisin just... Ku... Mä oon sanomassa, että toi ei oo yhtään paha verrattuna tähän. Ai sipsi ei ollut paha. Mä puhutin näin, koska mä menin voin. Ei mä viisti. Kumpi oli pahempi? Eli toisin sanoen. Mä sanon suoraan. Että mun kieli on tulessa. Mä huomasin myös, että tässä pöydällä on niitä sipsimuruja ja mun kädet on täynnä sipsimuruja, joten mun loppupäivä, onnea mulle sitten tähän loppupäivään. Mutta nää on aika pinun pohja. Mä luulin, että nää on ihan niinku läppää. Mitkä? Oikeasti, ei nähä. Mä luulin, että nää on läppää nämä. No tää oli itse asiassa, en mä tiedä. Tällä hetkellä mun tulisuusluokkani, että tää on tulisi, mitä mä oon ikinä suuhuni laittanut. Ja mä en tiedä millä mä koskin tänne, mut mun leuka on tulessa ja niinku tää alue. Ja sitten mulla on niitä nuudelivideoita, joten ne tulee sitten heti tokana tulee se tuliset nuudelit. Ja siinä on X2, koska se on sitä edellistä tulisempi. Sitten tulee tämä. Ja sitten tulee se yksi nuudeli. Tämä kaveri. Se on samaa merkkiä kuin tää Nalle Karhu, eli... Mä veikkaan, että on aika kuolema, joten jostain kumman syystä mä en sittenkään tällä videolla tätä syö, joten laittakaa sitä tykkäystä ja kommenttia, niin sitä nopeammin mä teen tänään. Tuli sulle paranemisia. Tikkarin, kiitän. Nää ei oo mitään vitsiä, että vaikka näitä myydään kaupan hyllyllä, niin nää ei oo mikään vitsi. Ah. Onko maailma tulisi, herkku? Siis... Toi sipsi, se on lastenleikkiä verrattuna tähän. Tämä kaveri, kun se pääsee potkuun, niin se on kaikkea muuta paitsi kanelia ja siirappia. Se on... Se, joka ei enää söpöä nallekarhua, vai? No ei. Ja tosiaan, vaikka mä näytän kärsivältä tällä videolla, ja kyllä minä kärsin, mutta mä teen tämän vapaasta omasta tahdostani, joten painakaa sitä tykkäystä. Koska joskus kommenteissa on niitä, jotka ei paina vaan sen takia, että te ette tykkää, kun mä kärsin. No mä tykkään välillä kiduttaa itseäni, joten painakaa sitä tykkäystä! Tosiaan, mitä enemmän tykkäyksiä ja mitä nopeammin, sitä nopeammin koitetaan... Pirun! Me just kysyin, että onko tää sormi vai varvas, mutta pirun varvasta! Eli mä otan sen suuhun ja pidän niin kauan, kun mä pystyn pitämään suussa. Oh, mut joo, täältä tässä olisi hasta la vista.